Tutustutaan tähän Ducarin päältä ajettavaan ruohonleikkuriin. Tää leikkuri sopii mainiosti pienten ja vähän suurempienkin pihojen hoitoon. Tässä on Ducarin DV224, tehokas ja taloudellinen polttomoottori, sähköstartti. Jättikokoinen 150 litran keräin ja biotulppa. Tässä on mahdollisuus tyhjentää tää ruohonkerääjä ilman, että nousee pois laitteesta. 6-portainen vaihteisto, jolla muutat kätevästi ajonopeutta. 3 leikkausmahdollisuutta: keräävä, sivulle heittävä sekä murskaava. Leikkurissa olevat komeet LED-valot varmistavat, että myös syksyn viimeiset leikkaukset hoituvat miellyttävästi.